Tänään puhutaan rahapolitiikasta, tarkemmin sanottuna elvyttävästä kansalaisosingosta eli QE for People. Eli pitäisikö Euroopan keskuspankin määrittäminen elvytys suunnata finanssimarkkinoiden sijaan suoraan kansalaisille. Tilaisuuden järjestää Talousdemokratia ry, poliittisen talouden tutkimuksen seura ja Helsingin yliopiston politiikan ja talouden tutkimuksen laitos. Minun arvostaa on tänään ollut valtiotieteellisestä tiedekunnasta ja Venäjän uudistama tiedemedia. Meillä on tänään 4 puhujaa. Samu Kurri, Suomen Pankin kansainvälisen ja rahatalouden toimistopäällikkö, rahapolitiikka- ja tutkimusjohdostolta. Sitten Patrizio Laina, joka on Talousdemokratia ry:n pääsihteeri ja väitöskirjatutkija. Hänellä on aiheena pankkijärjestelmän uudistaminen ja rahareformi. Kolmantena Teppo Eskelinen, joka on Jyväskylän yliopiston yliopistolehtori ja poliittinen talouslehden päätoimittaja. Ja neljäntenä Eetu Vire, joka on Tumu-verkkolehden päätoimittaja. Meillä on jokaiselle puhujalle noin 20 minuuttia aikaa ja lopuksi on yleisölle varattu aikaa kysymyksiin ja vähän vapaamuotoisempaa keskustelua. Mutta ensimmäisenä Samu Kurri. Hyvä, kiitoksia ja hyvää iltapäivää. Tuossa on Samu Kurri Suomen Pankista vielä esityksen, mitä me on tehty. Oikeastaan esityksen euroopan rahapolitiikasta ja käyn läpi tavoitteita, välineitä ja loputtaa se asia. Ja tässä lopussa on muistutus, että nämä on mun kantoja. Käytännössä 95% on täysin kiistatonta, mutta mulla on muutama kuva, jota tietenkään me ei tällaisia asioita käsitellä normaalissa rahapolitiikassa, niin omia ajatuksia, niin vaan muistutuksena, että ne on niin sanottuja mun viisautta. Mulla on 3 aihepiiriä. C2 rahapolitiikka. Mitä se on? Mitä välineet käytetään? Toisena aihepiirinä tästä niin sanotusta QE-kaudesta, joka noin vuosi sitten aloitettiin, mitä se näkyy rahataloissa, mitä se näkyy reaalitaloissa, mitä se näkyy inflaatiossa. Sitten kolmantena käyn vähän tarkemmin läpi keskuspankin tasetta, mistä miten keskuspankin voitto muodostuu, miten keskuspankin osinko muodostuu ja tavallaan miten sitä voidaan jakaa, sitä voidaan jakaa. Jos aloitetaan näistä tavoitteista ja välineistä, niin nykyään kaikissa kehittyneissä maissa rahapolitiikan tavoitteena hinnalla. Ja se on useimmissa määritelty keskipitkän aikana noin 2 pinnan inflaationa vuoden 2 tai joku tällaisen aikahorisontin puitteissa. Siitä tietysti harvoin se on tasan 2, mutta yliajan noin 2. Ja rahapolitiikka meillä euroalla välittyy tällä hetkellä ensisijaisesti pankkien kautta, pankkien rooli. Noin 70% euroalla rahoituksessa välittyy pankkien kautta 30 pinnan markkinoiden kautta, koska vaikka USA on suunnilleen toinen päätä. Sen kysymys tietysti, miksi hintavakaus? Hintavakaus tietysti historian taustalta epävakaa, korkea inflaatio ja yleensä korkea on myös epävakaa, johtaa tulojen varallisuuden sattuman varaseen uudelleen jakoon. Se niitä, jotka säästää, niitä se rankaisee ja niitä ei ole velkaa, niitä se hyvittää. Sitten inflaatio epävarmuus, se kovin heiluu, niin tietysti näkyy riskillisenä korossa ja kustannuksista. Mutta vanha pointti kuitenkin, että nolla ei ole optimaalinen, liian korkea ei ole optimaalinen, jossain välissä on vanhat amerikkalaiset ekonomisti kulut, sloganit Milton Friedmanin, että inflaatio hiekkaa tällä rattaissa. Jos inflaatio on liian nopeata, niin ei ihmiset hoksaa, onko suhteelliset hinnat muuttunut vai hintataso ylipäänsä ja markkinatalous toimii suhteellisten hintojen muutoksella. Se, mikä muuttuu suhteellisesti ottaen halvemmaksi, niin sitä tietysti kannattaa hankkia. Ja sitten toisinpäin, että Tobinin alarajapuolella hinnat on jääkki, erityisesti palkat tavalla jääkki alaspäin, niin silloin sopeutunut vaikeampaa, jos inflaatio on liian alasta. Normaalia aikoina keskuspankit tekee rahapolitiikkaa muuttamalla ohjauskorkoa. Sitä ohjauskorkoa voidaan arvioida tämmöisen niin sanotun Taylorin säännön avulla. Mennä sen tarkemmin siihen, että pointtina on se, että vallitseva ohjauskorko riippuu siitä, että mikä arvioidaan tämmöiseksi tasapainokorot, paljonko koron pitäisi olla, jos talous olisi kaikki hyvin. Ja sen jälkeen, jos inflaatio on suurempi kuin toi tavoite, tässä tapauksessa on joku 2 pinnaa, silloin korko nostetaan ylös, joka kiristetään. Ja vastaavasti, jos talous kasvaa nopeammin kuin arvioitu potentiaalinen kasvu, eli kuinka paljon talous on kasvaa ja oma inflaatiopaineita, talouden täystyössä valitsen silloin myös nostaa korkoa. Ja sitten tietysti myös toisin. Ehkä käytännössähän tietysti vaikeuksia tulee silloin, kun nämä 2 antaa ristiriitaisia signaaleita, kuinka siinä kohtaa toimitaan. Rahapolitiikka pitää muistaa, että se vaikuttaa viipeellä. Perinteinen ajatus on 1,5 vuotta, 2 vuotta.
sen takia jäätään rahat, jotka tehdään ennusteisia pohjalla. Miten me sitten siis EKP-neuvostoeroille päättää, että korko on nyt vaikka 0,05 niin kuin on päällä? Miten se muuttuu markkinakoroksi? Me tehdään operaatioita, avomarkkinaoperaatioita, muutetaan keskuspankkirahan määrää. Käytännössä normaalisti ennen kriisiä euroalueella tehtiin takaisinlainaussopimuksia. Suomeksi sanottuna tehtiin vakuudellisia luottoja, kahdenkymmenen luottoja siihen neuvoston päättämään korkoa. USAssa tämä sama asia kuin heidän omaa rahapoliittinen komiteansa teki päätöksen, se toteutui siten, että jos he halusivat nostaa korkoja, korkotasoa, he myivät papereita markkinoille ja jos he halusivat sitä keventää, he osti niitä sitä. Periaatteessa sama asia, mutta symbolisesti, psykologisesti oli jollekin iso ero, onko kyseessä laina vai osto. Tuolla sanoinkin tuon pankkien kautta välittymisen tähän. Sitten määräisen keventämisen politiikka, niin sanottu QE-politiikka, se mitä tehdään nyt. Ongelmana on, kun korkoja on laskettu nollaan, nimelliskorkoja on laskettu nollaan, tulee tämmöinen niin sanottu nollakorkoraja ongelma. Nimelliskorkoja on vaikea painaa nollan alapuolelle. Esimerkiksi sen takia, että jos talletukselle annetaan vaikka -5% tuottoa, että menettää 5%, ja silloin todennäköisesti ihmiset ja yritykset siirtyy seteleihin, jotka on nollakorkoisia keskuspankin velkakirjoja. Mutta tämä nollakorkoraja ei tietenkään täysin sitova, mutta sitä, että missä kohtaa tulee oikeasti ongelmia, niin sitä ei oikeasti kukaan tiedä. Monet pankit on koettanut erilaisia. Meillä on tällä hetkellä talletuskorko -0,03%, tämmöinen todellinen efektiivinen ohjauskorko. Riksbank, Sveitsin keskuspankki on mennyt vielä alemmas, mutta niillä on ehkä enemmän tämmöistä valuuttakurssipolitiikkaa siinä takana kuin varsinaista kotimaan tällainen rahapolitiikkaohjausta. Eli silloin, kun korkoja ei oikein voida mennä alaspäin, pitää tehdä jotain muuta. Mitä tehdään? Harrastetaan ennakoivaa viestintää. Viestitään markkinoille uskottavasti, että korot tulee pysymään pidempään alempana. Se pitäisi tarkoittaa sitä, että myös pitkät korot tulee alaspäin, koska pitkät korot on periaatteessa tällainen keskiarvo yli ajan olevista koroista. Ja toinen vaihtoehto on vaikuttaa muihin markkinalohkoihin käytännössä määrällisellä keventämisellä käytännössä siten, että ostetaan vähäriskisiä papereita, yleensä tarkoittaa valtionvelkakirjoja lainaa. Tässä tämä psykologinen ero suhteessa USAa on merkittävä. Jos USAssa normaalistikin ostetaan tai myydään valtion papereita, jotta voidaan vaikuttaa lyhkäisiin korkoihin, niin ajatuksesta ero, että ostetaan enemmän, että vaikutetaan pitkin, ei niin iso kuin meillä, kun normaalisti lainataan, niin sitten joudutaan ostamaan. Vaikutuksia on välitön se, että kun ostetaan jotain paperissa, hinta nousee, tarkoittaa, että korko laskee. Sitten on tämmöinen viestintävaikutus, kun me näytetään, että me näin tehdään, pitkiä korkoja painetaan, uskotaan oikeasti, että ne korot, se vahvistaa tuota ennakkoa viestintä, pysyy pitkään alempana. Ja kolmas on tämmöinen portfoliovaikutus. Eli kun me ostetaan jotain paperi pois, se hankkii vaikka vakuutusyhtiö siihen jotain tilalle, toivotaan, että se on pikkasen korkeariskisempi niin kuin yrityslaina tai jopa yritys. Käytännössä miten epätavoitteinen rahoitus, joka näkyy, tässä on kolme aikapistettä. Toinen helmikuuta 2012, toinen helmikuuta 2014 ja toissa päivä euroalueen pitkistä koroista. Siis tässä on nollakorko, 5 vuoden korko, 10 vuoden korko, 30 vuoden korko päässä ja tässä on prosentti. Normaaliaikoina, kun muutetaan ohjauskorkoa, se näkyy tällä lyhyessä päässä, se muuttuu, pitkään ei juuri muutu. Ja nyt kun ollaan epätavallisissa keinoissa sekä negatiivisessa talletuskorossa että isoissa ostoissa, niin tämä tulee alas sekä pitkästä päästä että tuosta alapuolesta. Hyvä. Sitten mitä tämä kaikilla on saatu? Tällä noin vuoden ostoperiodilla, joka odotusmielessä on saatu, että se on noin 1,5 vuotta, kesäkuussa 2014, mitä on saatu aikaan? Ja sellainen muistutus, että rahapoliittiset korot on ennätysmäisen alhaalla. Sinänsä ne välittyy myös kuluttajille. Eilen näin uutisen, että pisin euribor-korko, 12 kuukauden euribor-korko meni miinuksen puolelle. Ei hirveän monella desimaalilla, mutta psykologisesti se pisinkin nyt on vähän miinuksen puolella. Tarkoittaa, että yleensä pankista saa tällä hetkellä lainaa asuntolainaa sillä pelkällä marginaalikorolla. Ei ole sitä peruskorkoa euriborin lisää siinä mukaan. Toinen asia on se, että jos on ostettu papereita viime maaliskuusta alkaen, 60 miljardia kuukaudessa valtion papereita, tämmöisiä pankkien omaisuusvakuudellisia velkakirjoja, taustana on pankkiluotot ja pankin markkinat päälle, ja sitten tämmöisiä paketoituja ATS-markkinoita, jotka on Euroopan arvolta hirveän pienet, yritetään oikeastaan nostaa sitä henkiin, kuten kun näette sininen osa kiikun kaatun erottuu tuossa. Kuvassa joku tekninen ongelma, tuo viimeinen piste on oikeasti joulukuun loppu viime vuoden hujakoilla.
Eli semmoinen vähän reilu 600 miljardia on tässä nyt vajaa vuoden 9 kuukauden aikana papereita ostaa. Entä miten se näkyy sitten toissaan laajemmin noiden korkojen jälkeen niin määrässä? Tässä on kuvassa niin sanottuja rahamääriä. Kapea, suppea rahamäärä nimeltään M1. Nämä on vuosimuutoksia, mutta käytännössä tässä näkyy suoraan tässä kasvussa meidän ostot. Tämä on enemmän tai vähemmän keskuspankkiraha tai hyvin liki siinä. Tietysti määrittämään mukaan, kun me sitä lisätään, niin se määrä kasvaa. Olennaista on saada se kasvu myös tähän siniseen käyrään, tähän laveeseen rahamäärään, joka lähtökohtaisesti vaikuttaa kotitalouksien, yritysten, käytännön ihmisten päätöksiin, niiden luoton saamiseen. Ja näette, että tämä on samalla hetkellä lähtenyt nousemaan. Tällä hetkellä se kasvu on jossain 4,5-5 pinnan huijapuolella. Sinänsä tältä osin rahamäärässä, laveessa rahamäärässä, loppukäyttäjille, pienkäyttäjille välittömässä rahamäärässä, tämä on toiminut. Sitten toinen elementti, miten luotettavuus euroilla kehittyy. Tässä on vaaleanpunaisella tai vaaleahkon punaisella kotitalouksien ja yritysten talletukset, sinisellä kotitalouksien ja yritysten ottanut lainat. Lainat on kääntynyt kasvuun. Vuositasolla ne kiikun kaakun kasvaa. Se vaikuttaa muutama elementti. Yrityslainat on just noussut joku kuukausi sitten vuosimuutos plussan puolelle. Kotitalousluotot on kasvanut vähän enemmän jo. No, pidemmän aikaa, jos ne olisivat ainakin jonkun aikaa. Osittain tietysti tämä kannanmuutos heijastaa, kuitenkin edelleen, miksi se on niin nihkeetä, heijastaa sitä kriisin jälkeistä aikaa kriisin tulemia, jos ihmiset on miinuksella lainojensa kanssa, niin on vaikea lähteä puhuttamaan uudesta asuntoihin, on työttömyyttä ja niin edelleen, niin se välittyy, mutta totta ihmeessä välittyy kohtuullisella viimeen. Pelkästään rahapolitiikka ei vaikuta siihen välittymiseen, koska kuinka tehokasta, jos muu talous ei vastaa tällaisen liikkeen. Sitten kaksi kuvaa vielä euroalueesta. Euroalueen BKT kasvaa tällä hetkellä noin 2% kautta. Samaten työllisten lukumäärän vuositasolla kasvaa noin 2% kautta. Euroalue kasvumielessä on paljon paremmassa kunnossa kuin useimmat luulee. Vuoden lopulla euroalue kasvaa vähän nopeammin kuin USA, mutta sen ei ole olennaista ihan varmasti numero. Totta kai samalla pitää myöntää, että tasot on matalia. Voi sanoa, että karmeita. BKT-mielessä euroalueen BKT on tällä hetkellä suunnilleen samalla tasolla, mitä se 2008 kriisi alkaa. Vaikka nyt on useampi vuosi katsottu hyvin, niin 7 menetettyä vuotta näin alueella. Tietysti työttömyyden puolella. Työllisyys on alhainen, näkyy työttömyytenä. Semmoinen 10,5 työttömyysaste Espanjassa noin 20, Kreikassa noin 25. Saksassa toisessa päässä ehkä 4,5. Totta, ihmisessä kriisin jäljet näkyy tosi rumina, mutta suunta on onneksi hyvä. Viimeinen kuva tästä, mitä on saatu aikaan. Inflaatio. Se on ollut tämän noin 2 pinnan tavoitteen alapuolella tuolta noin vuoden 2013 alusta. Nyt eletään vuotta 2016, noin 3 vuotta. Ja tämä on tietysti pidempi aika, mitä me ollaan halukkaita kutsumaan keskipitkäksi aikavälissä. Toki on selittäviä tekijöitä mukana, erityisesti öljyn hinta, joka 2 kertaa näkyy tässä. Mutta öljyn hinnasta putsattanutkin tämä niin sanottu pohjainflaatio, jossa puuttuu öljyn hinnan vaikutus. Suora vaikutus ja ruoan hinnan tällaiset volatiiliset elementit, niin sekin on vaan tuen puolesta. Tämä on se syy, minkä takia markkinat tuntuu odottavan, että maaliskuun kokouksessa EKP-neuvosto ehkä päätöllisesti vielä lisäkelvytys. Se nähdään se reilun kuukauden päästä. Sitten lopuksi keskuspankin taseesta muutamassa lailla. Ideasta, puheesta ja muista politiikoista. Minkälainen keskuspankin tase on? Jos ajatellaan tätä QE-politiikkaa, tuossa on vasemmalla puolella eurojärjestelmä taas 1. helmikuuta 2008. Siis aikana ennen, kun tämä määräisen kevennäinen politiikka alkoi, oikeastaan aikana, kun rahapolitiikka oli semmoista normaalia vanhassa mielessä, ei ollut hirveän isoja luottoja. Silloin mitä oli saatavalla puolella? Varat puolella. Sinänsä valuuttavaranto, kulta. Sen jälkeen nämä pankeille myönnetyt rahapoliittiset luotot ja sitten kaikenlaista muuta erää, joka ei tässä yksinkertaisessa asiassa ole olennaista. Mitä oli meillä velkapuolella? Setelit yleiselle pankeille, pankkien meille tekemät talletukset, oma pääoma on määritelmän mukaan saatava valtiolta ja sitten muuta kaikenlaista muuta.
Siinä aikaa toissaan korkopolitiikkaa käytettiin, niin myönnettiin luottoja ja toissaan osa, suurin osa käytännössä kaikki niistä luotoista näkyy keskuspankkirahan mielessä talletuksena. Siis. Miten se tapahtuu, kun siirryttiin QE-politiikkaan? E20 tietää, niin pankin tase kasvaa valtavan paljon. Tällä hetkellä tämä on uusi, jonka mä näin tammikuun lopusta, 2808 miljardia. Vähän vajaa 30% euroalueen BKT:stä meidän tase tällä. Tietysti tämän 8 vuoden aikana yksi toinen kierrä on kasvanut, muun muassa kullan hinta on muuttunut aika paljon, seteleitä halutaan käyttää paljon enemmän, mutta se iso muutos, mikä on, on tämä QE-ohje. Tarkoittaa, että kun aiemmin myönnettiin luottoja, rahapoliittisia luottoja, nyt on uusi iso erä arvopaperin osto-ohjelmassa, tuossa lyhyesti QE-ohjelmassa ostopaperi. Se määrä, mikä mä äsken näytin, 600-650. Ja tietysti vastapuolena, kun se keskuspankkiraha ei itsessään katoa mihinkään, tulee muodossa tai toisessa jonkun toisen tekijän, mutta kuitenkin kokonaisuudessaan meidän talletuksia, niin myös nuo talletukset on kasvanut hyvin paljon. Ja sitten, mikä erottaa QE-politiikan muista politiikoista? Se, että sitten kun se joskus on ohi, joskus kun ollaan onnistuttu, ollaan tyytyväisiä, palataan normaaliin, en sano 2000xx, mikä vuosi se on, en arvuuttele, minkä kokoinen tase on, en arvuuttele, paljonko silloin on seteleitä, mutta periaatteessa siinä kohtaa nämä ostot arvopaperit on kuoleentunut, ne on poistunut meidän taseesta, samalla lailla niihin liittyvät talletukset on poistunut. Eli tämä on tilapäinen tekijä, täällä vahvistetaan korkopolitiikkaa, jota nyt ei voi käyttää. Tämä on ehkä jollain mielessä yksi näistä, ei virallista, tämmöiseen ei ole Suomen Pankin johtokunnan vahvistusta, jolla pohdittu tätä. Mä koitan selventää teille ja tietysti myös itselleni näitä eri käsitteitä. Jos ajatellaan tuota tasetta varten vielä, mitä QE tarkoittaa, miksi QE-politiikkaa tehdään? Tase kasvaa rahapoliittisista syistä. Kun korkoja ei voida painaa alemmas, pitää tehdä jotain muuta, pitää laskea korkokäyrää ja painaa alas pidemmältä, tapahtuu ostojen kautta. Sitä aikanaan, kun tilanne parantuu, ostot lopetetaan, aletaan nostaa korkoja toivottavasti, ja sitten aikana, jonakin aikana ne kuolettuu ne taseessa olevat arvot. Sitten on sellainen mielenkiintoinen käsite kuin helikopteriraha. Se tarkoittaa, tuntuu, että se tarkoittaa joka ihmiselle eri asiaa. Siksi mä heti alkuun sanoin, että mä käytän entisen Fedin pääjohtajan Ben Bernankin ja entisen Ison-Britannian rahoitusvakausviraston pääjohtajan Adam Turnerin käsitettä helikopterirahasta. Käytännössä tarkoittaa sitä, että rahapoliittista syistä, jos ollaan niin sanotussa likviditeettiloukussa tai jostain syystä korkopolitiikka ei toimi, niin rahapoliittisessa mielessä käytetään julkista valtaa apuna. Käytännössä siten, että julkinen valta kuluttaa enemmän, investoi enemmän tai laskee veroja enemmän, niin se rahoitetaan meidän myöntämillä lainoilla, meidän ostamilla papereilla. Olennaista on se, että syy on rahapolitiikka, että päästään sieltä nollakorkoluvusta pois ja se kasvu on tilapäistä. Puhutaan rajoitusten elvyttämisestä. Voisi käyttää sanaa ydinaseoptio jossain mielessä. Ymmärrätte, että niin kuin, hyvin niin kuin erikoiskeissi, kun mikään voi enää auta mielessä. Pointtina tässä on tietysti, että tämmöistä ei oikeasti käytetty vielä missään. Periaatteessa toimii, että annetaan komitea, joka pystyy määräämään, että okei, tämä piisaa, tästä pärjätään sitten enempää. Mutta miten historiassa on käynyt, niin aina tuntuu, että jos jatkettaisiin vielä vähän enemmän. Eli tavallaan mikä on QE, helikopteriraha tässä mun kertomassa merkityksessä, setelirahoituksen ero. Setelirahoituksessa keskuspankin tase kasvaa vain ja ainoastaan finanssipoliittisista syistä. Sen takia, että valtio haluaa jotain hyvää antaa eteenpäin ja se lahjoitetaan, lähtökohtaisesti rahoitetaan keskuspankin myöntämällä luotolla. Ja sitä kautta finanssipolitiikka kasvaa, löystyy, rahamäärä kasvaa ja viime kädessä inflaatio lähtee liikkeelle. Tämä on se keissi, niin kuin, miten normaalit tai historialliset hyperinflaatiokirjat ja vastaavat on käyttäytynyt liikenteessä. Eli periaatteessa vaikka kaikissa näissä tapauksissa keskuspankin tase näyttää poikkileikkauksena suht sama. Keskuspankki on ostanut valtion luottopapereita, näkyy talletuksina, pankkien tai valtion talletuksina, ja olennaista on se syy, minkä takia niitä ostoja tehdään, ja että onko ne rajattuja, hyvin määriteltyjä, mistä syystä vai lainausmerkeissä ikuisia, kunnes siitä käy tosi huonosti. Kaksi kalvoa vielä. Keskuspankin voiton muodostamisesta ja voittojen jaosta. Käytännössä keskuspankki tekee tuloksensa sillä. Sillä on varoja, sillä on velkoja. Varoista me saadaan
jotain tuottoa, papereista jotain korkotuottoa, osakkeista mahdollisesti jotain muuta tuottoa, vastaavasti veloista, no setelille maksetaan nolla, talletukselle maksetaan tällä hetkellä jotain negatiivista tai nolla. Näiden ero, jos ja kun varoista saadaan enemmän tuotteita kuin veloista, niin se on lähtökohtaisesti keskuspankin tapa tehdä voittoa. Tietysti toimintakulut täytyy vähentää siitä, mutta yleensä suhteessa keskuspankin koko summiin niin ne on hyvin pieni. Normaalin aikana näin on. Lähtökohtaisesti keskuspankit tekee pitkästi voittoa. Se voitto kasvattaa jakamatonta omaa pääomaa ja lähtökohtaisesti keskuspankki jakaa sen valtiolle, omistajalle, näkyy valtion hallituksessa. Suomen Pankki on viimeisen 10 vuoden aikana jakanut valtiolle aikataisen 2 miljardia euroa voittoa. Osa niistä voitoista on ollut vähän riskikkäitä liittyen Kreikan osto-ohjelmat ja vastaavat, joita piti tehdä rahoista syistä. Sen takia meillä on aika paljon lisätty varauksia. Jos joku huono käymi käy, niin me pärjätään edelleen ilman, että tarvitsee mennä hatun kanssa eduskuntaan. Sitten kun tämä keissi on joskus ohi, sitten me pystytään sitten luottamaan nekin aikana valtaan. Sitten viimeinen kallo, ja tämä on kontroversaalinen, tämä on varmaan teille. Tämä ei ole missään mielessä Suomen Pankki, tämä on varmaan patriotsiokin mielestä kontroversiaalinen. Mä esitän oman tulkintani näiden jälkeen, mitä tämä kuuden viikon tarkoittaa. Mä olen todennäköisesti ihan väärässä, mutta kuitenkin mun tulkintani ajatuksesta on, että koitatte ulottaa signoraasin tämmöisen rahaveron kaikkiin M3 kuuluviin lainoihin talletuksiin. Tällä hetkellä käytännössä puhutaan vain seteleissä ja meidän olevissa pankkitalletuksissa. Jos mä teen pienen ajatusleikin tämmöisen, nykyään ei minä polta tupakkaa eikä vissiin kukaan muukaan, nykyään ei tupakin kansilaskelmia tai Excel-laskelmia. Jos mietitään, minkä mittainen tämmöinen raha voisi kestävästi olla, paljon se tulisi. Suomessa nämä M3-kattavat talletukset oli joulukuun noin 150 miljardia, kun meidän BKT on vähän 200 miljardia. Noin 150 miljardia. Laitu siksi, että se helpottaa päässä asuntoa. Sitten tehdään oletuksia. Tehdään semmoinen oletus, että talletukset, noin M3-talletukset kasvaa samaan vauhtiin kuin nimelinveivasta. Ja mä oletan, vahvasti oletan, että se kasvaa 3%. Meidän arvio, Suomen Pankin arvio on Suomen potentiaalista reaalikasvusta noin 3% tällä hetkellä. Ja inflaatio on tietysti se noin 2, kun mä oon tässä vakuuttanut. 1+2=3. Sitten oletetaan vielä, että vastaavasti pitkällä aikavälillä nimelliskorko on suunnilleen sen nimellisen BKT:n kasvun verran peukalussääntönä noin 3. Ja sitten mä teen vielä hyvin rankan oletuksen. Ei ole mitään kustannuksia meille. Kaikki muu säilyy ennallaan. Eli ei ole mitään kustannuksia sille, että pankilta viedään nykyaikaan tai tällä hetkellä oleva pankkitoiminta lakkaa nykymuodossa. Sen tavallaan varainhankintamenetelmät muuttuu kokonaan. Ei ole, ja oletetaan, että tämä M3 pysyy tuollaisella uralla, että ihmiset ei ota niitä fyffejä siitä pois, vaan haluaa laittaa ne johonkin muualle. Eli siis toissa tosi rankkoja oletuksia nämä kaikki. Ja niin kuin sanoin, kokonaisuudessaan tämä teoreettinen maksimi minun mielestä ei realistinen. Jos mietitään paljon tulee. Ajatellaan, on kaksi tapaa laskea seinoraansa. Yksi on tämmöinen perinteinen kassavirta, eli paljonko kuningas laittoi metallirahan liikkeelle. Paljonko se sai siitä metallirahasta niin kuin rahaa, versus paljonko metallirahan painaminen maksui, tai lyöminen maksui. Se oli seinoraansvoittoa alkeen. Sillä ajatuksessa, jos me annetaan 3%, kun me painetaan nappi, niin se kustannus on niin kuin nolla tässä tiedossa. Silloin se kassa, tuo 3%, mitä tuossa tulee, joka on noin 4,5 miljardia, tulisi tavallaan mahdolliseksi jaettavaksi. Ja vastaavasti tietysti, kun mä ajattelen, että tuo korko on sama, niin sitten tulee sama 4,5 miljardia. Jos ajatellaan, että on siis 4,5 miljardia euroa, meitä on noin 5,5 miljoonaa ihmistä. Siitä tulee joku 800 tai jotain per ihminen vuodessa. Ja jos se jaetaan 12, niin siitä tulee toi suunnilleen 70 euroa. Ja tosissaan pointti on se, että nämä on mun mielestä, saatte totta kai olla eri mieltä, toivonkin, että olette, mutta siis noin toivon, saatte olla. Ylimenevä osa, mikä menee yli ton, niin on käytännössä setelirahoitusta. Tulee näkymään inflatorisena muodostaa toisessa. Sitten me tietysti voidaan ajatella se, että M3, onko se järkevä ajatus. Siinä on sinänsä tämmöisiä pitkäaikaisia talletuksia, vähän tämmöisiä takaisin ostosopimuksia, niin reposopimuksia. Olisiko joku M1, tämä kapea kaikkien liikenteen rahassa parempi teidän käsityksen, en osaa sanoa.
Jos se olisi, niin se on pienempi. Silloin tuo summa on ehkä 50. Ja viime kädessä mun viimeinen kysymys on se, että tämä odotettu tuotto, myös se mitä ihmiset puhuu kansalaispalkasta, niin ymmärtääkseni puhuu isommista summista. Tavallaan odotettu tuotto maksimilaskelman kanssa. Niin versus odotetut riskit, että käännetään koko nykyinen finanssijärjestelmä päälaalleen. Vastaanpa nyt tosiaan. Tämä on toissaan mun henkilökohtainen kanta. Mä väitän, olen sitä mieltä, että riskit on suuremmat. Kiitoksia. Tässä oli mun kaalo. Ei, hyvä.